Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Oikein hyvää hiljaista viikkoa ja pääsiäisen aikaa sinulle. Pääsiäisenä me muistelemme Jeesuksen kärsimystä, ristin kuolemaa ja sitä, miten Jeesus nousee kuolleista. Pääsiäisen sanoma on: valo voittaa pimeän, rakkaus voittaa pelon ja murheen. Elämä voittaa kuoleman. Tie taivaan kotiin on auki. Tässä videossa kuulet puheeni, joka on pidetty Eskoon keskiviikkokirkossa. Voit tulla myös mukaan laulamaan pääsiäislaulua. Kolme ristiä karheaa, auta kummulle kohoaa. Kahden ryövärin keskelle Jeesus tuomittiin ristille. Tahdon muistaa pitkä perjantain, anteeksi syntini minäkin sain. Tahdon muistaa pitkä perjantain, rakkaus vain mursi kuoleman lain. Kuka päätöksen tehnyt on? Miksi tuomittiin viaton? Emme tunteneet Jumalaa, pahuutemme hän kantaa saa. Tahdon muistaa pitkä perjantain, anteeksi syntini minäkin sain. Tahdon muistaa pitkä perjantain, rakkaus vain mursi kuoleman lain. Katson ristiä Jeesukseen, katson ihmettä rakkauden, kanssa tuomitun ryövärin, hänen turvaudun minäkin. Tahdon muistaa pitkä perjantain, anteeksi syntini minäkin sain. Tahdon muistaa pitkä perjantain, rakkaus vain mursi kuoleman lain. Luen pitkä perjantain evankeliumiteksti. Sotilaat veivät Jeesuksen ristiin naulittavaksi. Mukana oli myös 2 rikollista. Sotilaat ristiin naulitsivat Jeesuksen ja rikolliset, toisen Jeesuksen oikealle puolelle ja toisen hänen vasemmalle puolelleen. Jeesus sanoi: Isä, anna heille anteeksi. He eivät tiedä, mitä he tekevät. Sotilaat heittivät arpaa Jeesuksen vaatteista ja jakoivat vaatteet keskenään. Kansa seisoi katselemassa. Siellä oli myös hallitusmiehiä. He pilkkasivat Jeesusta. Sinä olet auttanut muita. Jos olet Messias, auta nyt itseäsi. Myös sotilaat pilkkasivat Jeesusta. He tarjosivat hänelle hapanta viiniä ja sanoivat: jos olet juutalaisten kuningas, niin pelasta itsesi. Toinen ristille naulituista rosvoista sanoi: etkö sinä ole Jumalan poika? Pelasta nyt itsesi ja meidät. Mutta toinen rikollinen moitti häntä: etkö sinä pelkää Jumalaa? Me olemme ansainneet tuomiomme, meitä rangaistaan tekojemme mukaan, mutta tämä mies ei ole tehnyt mitään pahaa. Hän pyysi Jeesukselta: Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus vastasi: tänään sinä olet minun kanssani, minun valtakunnassani. Oli keskipäivä. Yhtäkkiä aurinko pimeni. Jerusalemin temppelissä väliverho repesi keskeltä kahtia. Jeesus huusi kovalla äänellä: Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Sitten Jeesus kuoli. Otin mukaan tänne saliin
suuren ristin. Jos olet joskus kulkenut pääsiäispolulla, niin tässä salissa tuonne peränurkkaan oli rakennettuna Golgata, jonne Jeesus kulki ristiin naulittavaksi. Pitkä perjantai on kirkossa ainut päivä, kun värinä on musta. Alttari on puettu mustaan, silloin urut eivät soi, silloin on suru. Jeesus ristiin naulittu. Monelle tämä risti on ollut ja on ehkä edelleenkin kuoleman merkki. Mutta pääsiäinen ei pääty pitkään perjantaihin. Pääsiäinen ei pääty siihen, että Jeesus kärsii ja kuolee. Pääsiäinen jatkuu. Kun Jeesus oli kuollut, hänen ystävänsä ottivat hänet alas ristiltä ja veivät hänet hautaan. Lauantaina Jeesus lepäsi siellä haudassa ja hän oli kuollut. Mutta jotain tapahtui. Kun sunnuntai-aamuna naiset lähtivät haudalle, tapahtui jotakin yllättävää. Tapahtui jotain sellaista, joka muutti surun iloksi. Haudalla oli enkeli, joka toi tärkeän viestin. Naiset, jotka olivat tulleet sinne voitelemaan Jeesuksen ruumista, saivat kuulla enkeliltä iloisen uutisen. Miksi te etsitte elävää kuolleiden joukosta? Hän ei ole enää täällä. Hän on noussut kuolleista. Pääsiäisen tärkeä sanoma kuullaan sunnuntai-aamuna. Jeesus on voittanut kuoleman vallan. Hän on avannut tien taivaan kotiin. Pelastus on totta. Siitä pääsiäisen ilosta muistuttavat pääsiäiskukat ja pääsiäisruoho. Toimelassa on tänäkin vuonna kasvatettu meille pääsiäisruohoa. Se muistuttaa uudesta elämästä. Tämä ei päättynytkään huonosti, tämä Jeesuksen tarina. Kaikki ei loppunut pitkään perjantaihin, vaan enkeli sanoi silloin ja sanoo meillekin tänään: älkää pelätkö, Jeesus on noussut kuolleista. Sen takia me juhlimme edelleen pääsiäistä. Sitä, että kuoleman valta on voitettu ja tie taivaan kotiin on auki. Ristin merkistä, joka oli aluksi kuoleman merkki, siitä on tullut meille paljon muutakin. Tuolla on risti, ankkuri ja sydän. Usko, toivo ja rakkaus. Kaikki nuo merkit ovat tuossa ristin merkissä. Rististä on tullut uskon merkki. Se on kirkon katolla tai kaulakorussa, meidänkin alttarilla. Ristin merkki on uskon merkki. Se kertoo, täällä uskotaan Jeesukseen. Ristin merkki on toivon merkki. Se muistuttaa taivaan kodista. Ristin merkki on rakkauden merkki. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että hän lähetti Jeesuksen meille auttajaksi ja pelastajaksi. Kaikille ihmisille, kaikkina maailman aikoina on Jeesus tullut pelastajaksi. Minulle ja sinulle, meille jokaiselle. Täältä kun me lähdemme
jatkuessa. Vapahtaja heikkoja vahvistaa, pääsiäinen jatkuessa. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, siellä sodasta. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, siellä sodasta. Jeesus antoi meille tehtävän, pääsiäinen jatkuessa. Levittäkää viestiä elämän, pääsiäinen jatkuessa. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, siellä sodasta. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, siellä sodasta. Rukoilemme. Pyhä Jumala, kiitos, että lähetit Jeesuksen meille auttajaksi ja pelastajaksi. Kiitos pääsiäisestä. Kiitos, että kuoleman valta on voitettu, eikä meidän tarvitse enää pelätä mitään. Kiitos, että olet meidän kanssamme jokaisena päivänä. Anna meille kaikille pääsiäisen iloa. Siunaa meitä, meidän perhettä, ystäviä, sukulaisia, kaikkia rakkaita ja tärkeitä ihmisiä. Ole meidän kanssamme nyt ja aina. Aamen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinun sydämeesi rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Hyvää ja iloista pääsiäistä sinulle. Kristus nousi kuolleista, totisesti nousi. Tästä alkaa pääsiäisjuhla.